Joo, mä oon tulla sitä, että te ei tarvi voittaa, te tarvi vaan vähän pidetellä. Kukaan ei kertakaan towerii. Spike maas. Spike down, B. Vittu sä sun mua päähä! Toi se alhaa, alikuikutunnelis. Ai se toinen, se toinen, se toinen, toinen, ai, ota hyvä. Älä pää sitä. Nice! Päähä, eikä monta kertaa vissi. Se on se kaksi kertaa pää. Kaksi pää. Kaksi pää. Sitten se näytti. Ai mä tuon sulkeen, eikä tuon. Ai en mä pysty. Vittu kun joutuu pelattamaan sagea, niin ei oikein pysty tehdä mitään. Joo. Joo, voiks katsoa se. Ja toi pelaa vähän niinku tuolla aalla. Sä haluu sulkeen. Näistä vähän huono sulkeen. Joo. What? Bring them down. Aha. A. Spike down A. Toi hidastaa nyt ihan. Healer down. One enemy remaining. Reloading. Bring them down. Reloading. I'll find you. Lähti varmaan... Oh, eikö se on tää? On se tää. Mikä Spike on täällä? Joo. Ei kyllä oikein ostanut mitään. Onpas roundi. Niin totta on vähän kunnon aseet. No säästää aika paljon. Joka, joka asia paitsi omenna rahaa. Tää kuulee niin. Alt. La? Porukkaa! Joo. Älä kurkkaa nää tuu, vaikka meitä on takas ylös tän siipillä, mä voin skoverassa. Älä... One enemy remaining. Mitä vittua? Ootas, mä löysin aseen. Haluuks sä isomman aseen? Mä slowasin kaksi tyyppiä, blokkasin kaksi tyyppiä mun vallilla, nolla assisti. Hiilasin sua, nolla assisti. B. Yksi zippaa, yksi zippaa. One enemy remaining. Vittu, siellä olikin toinenkin. Se on siellä tunnelin sulla. Joo. Saita. Näillä on Marcel ja vittu Vandali. I got your back. Just, you know, from the front. Just, you know. From the front. Bebelolek.
oli sun eka kuolema. Joo. Tuleekohan jo aalle, kun tietää, että meillä on oppi. Olisikö ne niin viisait? Okei. Okay. Ilmeisesti. No, hyvä trade, hyvä, hyvä trade. Oi, perkele. One enemy remaining. Sillä on vissi spike. Vittu. Täällä se on. Joo, me on lateropilla kaikki. I open their mind. Find the weakness. Find the weakness. Nir... Kinrock, Niro. Kinro vetää aika hyvin. Joo. Sä pelaa jettiä vähän niinku kuuluissa aika aggressiivisesti. Where are they? Paljon helpompaa meille. Bell. Joo. You fought well. Seek them out. Here we go. Missä se oli? No kaikki siellä tunnelissa. Okei. Ressa, kun meillä on aika paljon rahaa. I know what must be done. Yeah. Voi, come on! Ja vitu tyylisää. Oliko se kaksi kertaa? Joo. Ne ei päässyt edes ostaa oppia niinku haastaa. Mistä ne voi tietää, että niinku, ne hävii? Varmaan toi yhden oli Vigardium, Laussi. Mut hei, mä sain mun dailyt tehtyä. Minä en mä syy kerran päällä, kun on paska-aikana. No voi, kikkari, mennään uudelleen.